Morjesta vaan, täällä ollaan vielä ajelemassa täällä sitten, ja sattui pieni aksidentti meikäläisellä, meni vähän toi peukalo, sormi tosta tuli pieni haaveri tuohon sormeen, ja pitää nyt yrittää pitää laastaria siinä ja laittaa uusi laastari, että se pysyy siinä sitten. Joo, lähdetään tästä sitten liikenteeseen. Mennään tästä sitten. Hienot on maisemat kyllä. Täällä näin kun aurinko paistaa. Pitää pistää pauseksi. Täytyy stoppaa hetkeksi. Ajelu pitää stoppaa. Ei meinaa laastari pysyä tässä meikäläisen matkassa nyt. Jostain syystä toi laastari ei meinaa pysyä matkassa. Mennään sitten. Nyt mennään. Joo, pitäis lähteä hakeen pakettia postista kohta. Kohta tossa pitäis mennä kattoo. No niin, nyt piippas. Nyt taas voidaan mennä. Joo, nyt mennään kotiin. Noin. No niin, mennään sitten. Kukko huutaa. No niin, mä laitoin laastaria paremmin, jos se pysyisi paremmin toi laastari, niin nyt yritetään mennä sitten, jos se irvistää, niin irvistäkö, että mä käyn sen kotona laittamaan paremman laastarin sitten. No niin. Joo. Itse kun toi laastari nyt irvistää, täytyy se laittaa tota laastaria paremmin, kun se irvistää, niin tota, se ei meinaa pysyä nyt, eli se täytyy pitää ja pysyttää. No niin, nyt voidaan taas kaasuttaa ja mennä. Taas tässä on näinkin tämmönen. Tää on hankala tässä hiekalla aina.
Nyt taas täytyy pysähtyä, meni laastari. Hitto tää hankala nyt ajaa, kun toi laastari nyt menee. Irvistää toi nyt pahasti, niin... Kun pysyis toi laastari nyt paremmin, niin mä pääsisin ajaankin paremmin. Se irvistää, niin mennään sitten. Lähti laastari, Rehana, se laastari lähti. Mutta kun se laastari lähti. Pakko pysähtyä, kun... Nyt mennään. Noin, tosta pitää rauhallisesti mennä, tosta noin. No niin, nyt painetaan taas. Noin se piippaa ja sitten kun mennään. No niin, nyt taas rullataan. Täällä mennään taas. Diu. Ja se parempi laastari täytyy äkkiä kotona laittaa, että mä pääsin hakemaan postipaketteja. Tästä ei tule yhtään mitään, kun irvistää toi luastari, että siitä ei tule mitään. Niin. Pakko se on kunnon laastari siihen suoraan tuota kotona, niin mennään äkkiä kotiin laittaa laastari ja postipakettia hakeen. Painaa 9 kiloa. Pakko jarruttaa. No niin, päästiin yli. Ei tuu autoja yli, nyt mennään äkkiä. Näin nopeesti. Noin, mennään. No niin, se olis taas, olisiko tää nyt neljäs ajo sitten, tai kolmas vai mikä tää on, mutta nyt on ainakin huruttu 2 kertaa tänään käyty lenkillä ja huruttu tällä nyt sitten, kun on näin hyvät ilmat, niin mikäs se hurutelle, huruessa? No niin. Ei muuta kuin näihin ajeluihin ja näihin tunnelmiin tähän.